Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan viidennettä Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin yhisestä Sand Kingdomista pois, saatiin se paikka pelastettua, siellä tuli päivä siellä aavikolla ja me saavuttiin nyt sitten viimeksi lopussa tänne Lake Kingdomiin, jossa me lähdetään ihmettelemään broodeleita, jotka on tuolla toisella puolella, tuolla näkyykin jo. Ja joo, mutta mä viime jaksossa mietin, että miten ihmeessä mä pääsin siihen niinku kameratilaan, niin siis pitää painaa D-padia alaspäin, niin sä pääset tämmöiseen snapshot-moodiin. Täältä me voidaan tosiaan katella asioita ja tällä pystyy ottamaan tosi hienojakin screenshotteja. Ainoa vain, että tää on tosiaan pikkasen heikkolaatuinen tietenkin, noi screenshotit, koska ne tulee niinku suoraan tuosta Switchin omasta kameratyökalusta, joten en rupea niitä ottamaan. Ja tässä on meillä heti ensimmäinen Power Mooni. Mä oon tainnutkin sen tehdä jo aika selväksi, että tässä Odysseissa on jonkun verran tämmösiä crown-poundattavia Power Mooneja. Ja oon saattanut myös useampaan kertaan sanoa, että minä en niistä erityisesti yhtään pidä, ne on vaan hyvin härsyttäviä. Tai siis tuommoiset, jotka niinku näkee helposti, tuommoiset crown-poundattavat Power Moonit, siis niin ne on kivoja, mutta sitten kun tässä pelissä on muutama semmonen kunnon niinku trolli-muuni, että sun täytyy vaan niinku randomisti arvata. Ja tutkitaan ensin pikkasen, mitä täällä on. Tuolla on joku ihmeellinen kivi, ei mennä ottamaan sitä kuitenkaan, tai mä oletan, että me, tai tiedänkin, että me ei tule kivelle voida tässä välissä vielä mitään tehdä, niin ei jäädä sitä ihmettelemään sen pidempään, mutta se mikä mua kiinnostaa, niin mä olin jossain näkevinäni täällä vedessä tuolla tommosen vetoketjun. Täällä Lake Kingdomissa on tämmösiä niinku vetoketjuja, joita me pystytään haltuun ottamaan ja näin ollen niinku tavallaan avaamaan tää paikka, joka täällä meille paljastuu. Nää on ihan hauskoja, tykkään kovasti näistä. Mutta joo, tosiaan mä puhuin viime jaksossa sitä, että onko näiden mun videoiden niinku kuvanlaatu, sun muu yleinen laatu niinku laskenut. Ja mä otan taas pari kommenttia täältä tähän heti alkuun. Tähän kysymykseen, että onko mun videoiden kuvanlaatu laskenut, niin oli tullut aika lailla kaikilta semmonen vastaus, että ei oo ainakaan tullut huomattua mitään. Muun muassa Yellow oli laittanut, että itse aloitin Odysseen ekaksikin uudestaan ja en oo ainakaan huomannut mitään eroa, mutta ei haittaa, vaikka olisi huonomman näköinenkin gameplay. No se on hyvä kuulla, jos ei oo tullut mitään isompia ongelmia. Ja sitten TatM oli laittanut, että vedän vaan sillä vanhalla kuvausohjelmalla, ja oliko täältä tullut vielä Papyrukselta, joo. Näyttää ihan hyvältä videolta. En ole kyllä aiempia jaksoja kattonut, mutta nyt alan tätä sarjaa katsomaan alusta. Ja sitten Papyrus oli laittanut vielä kommentin loppuun, että näyttää aika siistiltä peliltä ja haluaisin kyllä itsekin testaa joskus. No se on kiva kuulla, että näyttää hyvältä peliltä ja kiinnostaisi testata itselläkin. Mutta joo, tosiaan siis, tämä kuvausohjelma, sen mä pidän kyllä tässä nykyisessäni. Mä tosiaan siis on ennen kuvannut mun kaikki videot tuolla OBS-studiolla ja mä käytän sitä vieläkin niinku striimaamiseen ja sitten jos mä kuvaan niinku tietokonetta, niin mä käytän siihen OBS:ää. Mutta nyt mä oon ruvennut tekemään tässä viime aikoina sillä tavalla, että nää mun niinku konsolipelivideot mä nauhoitan suoraan tämän mun Capture Cardin omalla ohjelmalla, eli mun tapauksessa Game Capture HD-nimisellä ohjelmalla. Tällä saa kaikista niinku paras laatusta, tai tällä saa kaikkein parhaimman laatusta kuvaa, koska se on niinku ite tämän Capture Cardin kehittäjän tekemä ohjelma, niin se on ihan ymmärrettävääkin, että sillä saa toki kaikkein parhaimman laatuista kuvaa. Ja tässä on muutenkin mun mielestä ominaisuudet silleen, niin kun tää on tosi selkeä ohjelma. OBS se täytyy säätää ihan pirusti, että saa koko kuvaamisen yleensä käyttäen toimimaan, mutta tässä ei ole ollut mitään. Ai tää olikin vissiin joku extra power moon. Mä ajattelin, että mun piti mennä tänne suuntaan, mutta no eipä se mitään, kaikki ylimääräinen on aina mukavaa. Ja tosiaan viime jaksossa mä, kun pyörin siellä Sand Kingdomissa, otan kommentin tähän väliin taas, niin Crazyfin oli kommentoinut, että tuosta kaktuksesta ottaa aina hittiä ihan sama, mitä tekee, kun yrittää ottaa sitä power moonia. Ja joo, se oli siis tosiaan se power moon, jossa mä liikutin ekaksi kaktusta, ja sitten yritin crownboundaa suoraan siitä. Se on mä oon kattonut tosiaan taas vaihteeksi speedruneja, mä oon puhunut tuosta Odyssey-runaamisesta yli joka kerta, niin se on kyllä tosiaan, se on semmonen homma, että se ei Odyssey-runaaminen, vaan siis anteeksi, se Cactus Power Moon, niin se on kyllä semmonen, se on aivan siis naurettava, siitä ottaa tosiaan koko ajan hittiä, joten no, ei yllättänyt, että minäkin sitä viimeksi otin. Mutta joo, tosiaan vielä sen verran noista kuvanlaatuasioista, että mä nyt nostin mun kameran resoluutiota pikkusen ylemmäs. Mä oon aiemmin kuvannut 1080p mun facecamin, mutta nyt mä vaihoin sen ihan oikeaksi 4K-kuvanlaaduksi ja nostin bitrateäkin pikkasen tuosta mun kamerasta, kun mun kamera antaa sen tehdä.
Ja tässä pylvässä on muuten Power Moon, jonka voi saada, kun tekee tuon lyöntiliikkeen tuohon pylvääseen. Se voi myös vaihtoehtoisesti käydä Crown Poundaamassa, mutta on pikkasen nopeampi vaan ottaa se tuolla tavalla, niin minä sitten otan sen tuolla ätäkillä, koska se ei hirveän vaikea ole. Ja tuolla taitaa olla yksi Moonshardi. Tässä tosiaan, onko meillä ollut vielä yhtään tämmöistä Moonshard, tuota Power Moonia? Se oli muuten vasta toinen. Aina jos ei ole ollut, niin nämä on tosiaan semmosia, että mun täytyy kerää 5 kappaletta noita niinku Power Moonin palasteista, niistä muodostuu kokonainen Power Mooni. Mä en vaan itse asiassa yhtään ole varma, että missä ne 5 Moonshardia on. Mä oon kyllä nuo toki aiemmin kerännyt, mutta tuolla on ainakin yksi. Okei, käydäänpä hakemassa ne loputkin. Täytyy toivoa, että niitä ei ole kovin hyvin piilotettu, tai se tarkoittaa, tai jos ne on piilotettu kovin hyvin, niin se meinaa sitä, että mulla täytyy etsiä ne, ja se on tietenkin aina työläs homma. Apua siis, mua ärsyttää, että musta tuntuu, että nykyään aina jos mä nauhoitan, niin mulla on nenä ihan hirveän tukossa. Mulla ei muuten ole mitenkään tänään ollut nenä tukossa, mutta nyt kun rupeaa tietenkin nauhoittamaan, niin saman tien hirveästi tukkosuutta. Ei kiva. Mä luulisin, että tuossa on, täällä boksien takana on 4, olisikohan tuolla chipperin takana vielä 5 Moonshardi. Ja tosiaan chipperit on siis noita avattavia, mitä nää nyt on nimeltään, ketjuja, vetoketjuja. Ne on tosiaan chippereitä nimeltään. Voi että, toivottavasti tää mun flunssaisuus loppuu, koska tosiaan tänään on viimeinen päivä mulla syyslomaa. Mä nauhoitan tätä tuota sunnuntaina ja maanantaina, eli huomenna täytyy sitten mennä kouluun. Tai saa mennä, on oikein iloisin mielin menossa, ja tuolla ei ollut vikaa Moonshardia. Mäpä pomppaan taas, vai eikö tuollahan tuo, no niin hyvä. Käydään hakemassa se tuolta veden pinnalta, ja mä otan happea tässä välissä, ja se ei muuten ollut veden pinnalla, no ei se mitään. Otetaan tuosta pikkasen happea, ja sitten napataan täältä tämä. Näin ikään. Ja se ilmestyy tuonne. Mä en oo itse asiassa ihan varma, että kuuluuko mun mennä tuonne. Tai no, voisin kuvitella, koska tuo ainakin kovasti näyttää oikealta paikalta. Koska ainoastaan tätä peliä speedrunnaa, niin silloin voi vaan hypätä tuosta kielekkeen yli. Mutta joo, mennään meistä ihan oikeaa reittiä. Siis oikeesti Odysseen speedrunaaminen on semmonen asia, että jos mulla olisi enemmän aikaa niin kuin käytettäväksi videohommiin, niin mä aivan sata varmasti speedrunnaisin Odysseita itekin, koska se on vaan siis ihana peli. Tää on loistava speedrunnattava. Voitte tosiaan käydä sitä mun pikkuvelen Kekiksen Twitch-kanavaa seuraamassa, jos haluatte nähdä, että miten tää Odysseen speedrunnaaminen oikeasti tapahtuu. Mä voin laittaa sen Kekiksen Twitch-kanavan, tai Twitch-tilin, mä en tiedä, kyllä se kanava taitaa olla siellä, mutta kuitenkin mä voin laittaa sen linkin tuonne videon kuvauskenttään, niin käykää sitten sieltä katsomassa. Hei, tuolla olisi kauppa, mutta ei mennä kyllä nyt ostelemaan sieltä mitään. Sen sijaan ihmetellään, että onkohan tää muuta semmonen, että mulla täytyy olla oikeanlainen hattu päässä. Joo, tää on tosiaan joka Kingdomissa on kans tämmönen, tai ainakin melkein joka Kingdomissa, en mene sanomaan ihan, että joka Kingdomissa, koska mä en ole varma. Mutta lähestulkoon, joka Kingdomissa on tommonen Power Moon, että sun täytyy tosiaan niinku pukeutua tietyllä tavalla, niin sä pääset johonkin salapaikkaan. Ne on kans ihan hauskoja Power Mooneja. Tulee jotain hyötyä siitä, että sä oikeasti shoppailitkin näitä asioita. Etkä vaan, tai siis kun Odysseissa on paljon pukuja, mutta ne on valtaosa aivan täysin turhia, mutta tuo sentään luo niinku jotain oikeaa käyttötarkoitusta niille. Toki eihän ne ihan hirveän siis melko kertakäyttöisiähän osa niistä pukuista on, ja meikäläinen itse ainakin kun Odysseita pelaa, niin harvemmin mä mitään muuta kuin tätä ihan Marion peruspukua pidän päällä. Tää sombrero on nyt semmonen, että mä ihan tykkään tästä, niin tämä päällä me kyllä mennään, mutta muuten mä en yleensä kyllä niinku ikinä. Yleensä ikinä en tuota tykkään noita muita asuja käyttää. Okei, siis se, tässä semmonenhan tässä on niinku ekstra pukuna, että sä saat niinku klassisen Mario 64, sen tuota, mikä tää nyt on, ei Pixel, vaan no kuitenkin siis sen Mario 64 näköisen Marion, ja se on yksi meidän ihan oma ehdoton lemppari. Katsotaanpa saisinko mä tehtyä, en ihan saanut tehtyä tuosta divea, mutta mä luulisin, että mä, okei, en kerännyt pomppaa tuon päälle. Tuon päällekin voi nimittäin pomppaa. Breedokohan tämän tuota bossin nimi oli. Voisin taas voinut sen lukea, mutta en lukenut. Ja tää ei oo kovin haasteellinen bossi onneksi. Mä muistelisin, että jos mä saan hypättyä tuon hatun päälle, niin se tuota lakkaa pomppimasta. Tänkin voi vetää paljon nopeammin läpi, niin kuin varmaan mitä tahansa muutakin tässä Odysseissa. En ole tässä pelissä mitenkään erityisen hyvä, mutta ei se haittaa mitään. Toki tähän bossiin mä nyt en haluaisi kuolla, ei tää niin vaikea kuitenkaan ole.
Ja sitten mä kuolin siihen. Okei, otetaanpa uusi yritys. Miten mä en oikeasti osunut tuohon tuon hattuun? Ja katsotaanpa, jos se kertoo sen oman nimensä, niin oliko tää Breed Fight? Nyt voidaan muuten skippaa tää katsin, eli en mä pääsen näkemään, mikä tuon nimi oli. Oi voi. Jos se heittää sen hatun suoraan, niin se on paljon helpompi, mutta toisaalta mä ihan ymmärrän, miksi se ei heitä sitä suoraan. Kerätään kaikki kulikot tästä. Ja mun mielestä tässä on kätevä taktiikka ihan vaan pysyä liikkeessä. Ei anna tuon missään kohin pomppaa sun päälle. Mutta siis tuokin on kanssa kyllä niinku, vaikka tää boss fightina ei oo kovin vaikea, sanoo Lara, joka just äsken kuoli siihen. Mutta ei tää nyt siis oikeesti mikään älyttömän hankala ole, mutta tää on siis kans ideana niinku tosi hauska, että tuolla on niinku sirkkelihattu. Siis loistava idea minun mielestä. Itse asiassa yksi semmonen varmaan Odysseista vähän niinku inspiroitunut peli, sen niminen kuin Hat in Time. Mä oon halunnut pitkään pelata sen peliin, mä en oo ikinä sitä hommannut mistään, mutta se on yksi semmonen peli, jota mä haluaisin oikeasti joskus päästä kokeilemaan. Jos ootte pelanneet Hat in Time-nimistä videopeliä, niin kertokaa, että onko se teidän mielestä hyvä. Ja tästä saatiin tämän Kingdomin Broodella fightti vedettyä. Mä en oo itse asiassa yhtään varma, että onko tässä Kingdomissa vielä jotain muuta semmoista varsinaista tehtävää kuin tää pelkkä Broodella fightti. Koska jos ei ole, niin tää oli hyvin nopea Kingdomi, mutta jos on, niin ihan mukavaa. Mut siis mun mielestä jokaisessa Kingdomissa on pitäisi olla ainakin myöskin semmonen niinku oma isompi boss fight, mutta katsotaan, jos me päästään lähtemään täältä, niin me päästään lähtemään. Jälleen meille tuu mitään uutta objektia tai tehtävää. Okei. Ei meille tullut. Ja me saatiin justensa oikea määrä Power Moonia. No tää Lake Kingdom on sitten vähän pienempi. No me tehdään kuitenkin vielä sillä tavalla, että jäädään pikkasen keräilemään. Tästä otetaan ainakin tämmönen nuotti Power Mooni. Näitä meillä ei kanskaan ole vielä ollut. Nää on semmosia, että sun täytyy niinku aikarajan sisällä saada kerättyä nämä kaikki nuotit. Erityisesti pienempänä mä vihasin kaikkia aikaan perustuvia haasteita, koska mä oon niissä yleensäkin todella huono. Mutta eipä se mitään. Nyt mä sanoin, että jäädään ottamaan vähän enemmän Power Moonia, mutta nyt kun mä rupesin miettimään, niin mä en itse asiassa ole ihan varma, että onko täällä edes. Niin hei, tuossa on muuten tuommoinen taulu. Tästähän johtaa selvästi Cascade Kingdomiin, niin tästä pitäisi nyt sitten osata päätellä, että missä meillä on Power Mooni. Täytyy katsoa, että mitä kuvissa on erilaista ja sen perusteella sitten keksiä, missä se Power Mooni sijaitsee. Mutta joo, tuossa olisi tuommoinen lakitukalastus. Tässä oli mun muistaakseni pelkkiä kolikkoja. Joo, oli. No tuonne ylös me voidaan mennä, siellä on yksi Power Mooni. Otetaan se ja sitten lähdetään kyllä eteenpäin. Mä en tänne Lake Kingdomiin aio jäädä sen pidemmäksi aikaa, koska tää on Kingdomina aika paljon pienempi. No voi että, mun ei kuitenkaan pitänyt pudota tuohon. No me voidaan varpata vaan tuohon ylemmälle checkpointille. Paitsi että tää meni nyt kyllä varmaan ihan väärälle checkpointille. Ei, en mä tänne halunnut. Joo, en tosiaankaan halunnut tänne. Vaan sen sijaan mä halusin... ihan sama, varpataan vaan takaisin Odysseille ja lähdetään katsomaan seuraavaa Kingdomia ennemmin. Seuraava Kingdom, johon me mennään, on sitten aika reippaasti isompi. Se siinä menee varmasti useampi jakso pelata se läpi, mutta joo, lähdetään katsomaan, että minne meidän matkamme jatkuu seuraavaksi. Jos olitte viime jakson lopussa hereillä, niin saatatte jo arvatakin, mihin me ollaan menossa. Mutta joo, siitä päästään taas näkemään kaunis animaatio, kun Odysseihin tulee lisää purjeita, tai mä en tiedä, onko tuo purje, tuo Odyssein päällä oleva pallo kasvaa, sanotaan sillä tavalla. Mutta joo, lähdetään katsomaan, että mihin me tosiaan seuraavaksi päädytään. Käpisen meille taitaa kertoakin, että kun tosiaan ekaksi mentiin Lake Kingdomiin, niin nyt meillä seuraavana etappina on sitten Wooded Kingdomi. Lähdetään katsomaan, että miten puisevaa meininkiä siellä on. Ei, mun ei pitänyt skippaa tuota cutscenea, anteeksi. Meni aivan täydestä tottumuksesta. Mä en taho alkaa tässä pelailussa skippailemaan noita cutsceneja. Katsotaan ne kaikki mieluusti lävitte. Tänne tää sama siirtymäanimaatio me ollaan nähty jo useamman kerran, mutta eipä se mitään haittaa. Kun siis mä en oo varma, että onko mä itekään edes kattonut näitä kaikkia. En todennäköisesti ikinä ole. Ja nyt Happy kertoo taas meille elämän hyödyllisiä vinkkejä. Se on mukava tietää, että me voidaan taas tehdä erilaisia liikkeitä. Mä oon aika hyvin mielestäni hallitte ne kaikki. Ja tosiaan siis mullahan on vähän silleen ehkä niinku liikkuvuudenkin kannalta hankala, koska mä pelaan tätä Pro Controllerilla, niin paljon enemmän liikkuvuutta mä saisin, jos mä pelaisin kahdella Joy-Conilla, mutta mä en tykkää kaista Joy-Conista, koska ne driftaa niin paljon enemmän. Road to Sky Garden on meidän seuraava tehtävämme. Ja me taidettiin päätyä vielä Steam Garden-nimiseen paikkaan. Täällä Wooded Kingdomissa on mun mielestä yksi tän koko pelin parhaista soundtrackeista, se ei vaan vielä ala tässä kohin. Mutta joo, hei, nyt ollaan päästy taas yksi Kingdomi lähemmäs meidän päämäärää, eli pysäyttää Peachin ja Bowserin häät, niin me voitaisiin lopetella tää jakso sitten tähän. Kiitoksia kovasti kaikille, että katsoitte, jos tykkäsitte, niin muistakaa jälleen kerran painaa peukut pystyyn, laittaa kanava tilaukseen ja tehkää nämä perusasiat mitä aina.
Ei jaksa vetää tuota samaa lopetusta. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta. Kiitti, että katsoitte videon. Tuleviin videoihin ja striimeihin saakka. Mie olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!